Vika väylä. Lopetetaan vaikka kolari. Juu. Hetkonen, älä mene. Hyvää huomenta tai hyvää päivää tai hyvää iltaa, koska ei ikinä katsotkaan videota. Tänään meillä on yhden kiekon haaste. Vastassa mulla on poika, joka ei esittelyitä kaipaa. Moro moro. Ja kattokas mikä kiekko on. Ootteko tällaista nähnyt? Nämä myytiin loppuun jo. Juu, myytiin minuutissa loppuun. Severin oma A2. Sitten meillä on teitä viihdyttämässä. Moi. Suomen paras vasuri heittäjä. Tänään pelataan Toivon linnan takaysi. Menkää osallistu Severin arvontaan. Voitte voittaa tämmösen kiekon. No niin, tietenkin selvitään. Kumpi aloittaa? KPS. KPS. Mä voitin. Sä voitit. Aloita sä, näytä sä malli. Äijä tuntee tän kiekon. Eli meidän eka väylä tänään. Väylä 10. Vähän alamäkeä ton verran. Mä en oikein heittänyt A2, niin mä näytän, anna Severin näyttää malli. Joo, mä hoidan. Vähän osui johonkin, mutta asetaan pitkään putille. Joo, joo. Ja putataan myös tietenkin tää. Joo, lähdetään samaa linjaa kuin Severi. Katsotaan, onnistuu. No, eikä heittää aina jännittää. Kliffa. Askel putti taas ihmisen. Hyvä Antsa. Niin läpi. Maisema reissu. No niin, matkaa 15 metriä. Helppo homma. Ei ole näköjään tänään helppoa. Joo, nostaa baarit pois. Mitä on tuon bagit mukaan? Kiekko bagi. Kivempi ottaa tuonne reppu kuin muovikassi. No joo. Tätä yhtään kiekkoa ei voi kädessä kuitenkaan kantaa. Niin. Ei. Jos liian rankka. Mieluummin kantaa 20 kiekkoa. No joo. Joo, molemmilla paari ekasta. Lähetään työstä seuraava. Ois vähän niinku forella ajalla, mutta en tiedä meneekö tämän forella tonne asti. Niin ei tärrysty. Houli. Hyvä valinta myös. Kohtuullinen. Hieno heitti. Joo, tietää. Mullakaan toi fore ei ehkä vahvin peli, niin lähdetään ehkä rystyyn. Muista Antsa. Joo, pieni Antsa. No, paari paikka. Joo, sinne vaan. Vähän oli ylivakain mitä ajateltiin, mutta ei se mitään. Kyllä tästä helpon birdiin saa silti. 25 metriä alamäki putti. Joo. Pieni feidi. Okei, kyllä se ehkä vähän feidä. Johtoo! On se kova. Yhä ero. Joo. Nyt tulee. Veljekset kuin ilmeksi. Isoveli ja pikkuveli. Joo. No äsken heitty foreni. Niin on se nyt pakko kokeilla. 80 metriä. Saa nähdä miten käy. Tuo näkyy korjataan puitten välissä. On kyllä aika ylivakaa, mutta... Putille. On se varmaan ringis. On se kova. Joo. Toki mega Antsa. Ei pieni Antsa. No, iso Antsa, uusi juttu. No niin. Mene. Aika hyvä. Jolle ei osunut tuohon. Viimeisen oksaa, niin. Muuten ollut millis. Sitä just. Törkeä heitto. Omaperäinen linja, mutta kyllä toikin toimii. Paikallis linja, kun Ilari kuitenkin on asunut tähän, se tietää, miten tää pitää heittää. Ilari on käynyt koulussa myös tuossa vieressä. No joo, sieltä täytyy koulu. Joo, tossa mä asun. Siellä on Ilarin kämppä. Punakatto, noin Ilarin lapsuuskoti. Joo. Ja sit se Ilari osti tuon vierisen kämppä. Tos mä aloitin futiksen pelaamisen tossa kentällä. Tos on harjoiteltu Ylärimaa. Tos mä voin katoa mennä. On kyllä hieno paikka ollut asua. Tässä on niinku kaikki. Joo. Kaikki harrastuksia niinku mahdollisuudet. Tos on vettä, voi kalastaakin. Tässä on vaikka mitä. Juomatauko. Oliko hapokasta? On muuten hapokasta. Mutta aika hyvä. Aika onnistunut avaus. Jäi tuohon oksiin muuten suut tuossa korissa, mut... Molemmille varmaan joku 15. Joo, aika sama. Puttikisaks mä näen? Joo, puttikisaks. Et siihen puttiinkin vähän Antsaa. Pieni Antsaan täytyy laittaa. Joo. Taas tuli oksat eteen. Joo. Sen verran kauan yleensä keskityt tuossa putis. Joku 5 sekkaa aika sopiva. Joo. 2,5 sekkaa. Niin. Paluuputti! Onks edelleen yhden ero?
Yhden erään. Mä oon baaris ja Severi birdi. Severi on birdis. Mä oon myös birdis. Joo. Ripaa termit on hallit. Mikä on Förrönen? Joo, tänään mä opin uuden asian, mikä on Förrönen. Se on niinku Förrestrand kiekko. Aika kova. Ostin tänään yhden semmosen. Keneltä sä ostit sen? Yhdeltä Väneltä. Väne Vänttiseltä. Oho, Väne 2.0. Joo. Vaan vasuriversio. Ilari saunamökki. Joo, tossa mä oon ensimmäisen kerran saunannut lapseni. Oliko aika puusauna vai sähkösauna? Toi on puusauna. Ihan siistit maisema. Joo. Siinäkin on. Se veri on kyllä komea. Vauvaväylä ja oikeette väylä. Mä lähden kuitenkin tohon oikeeseen väylään tällä kertaa. Tuolta semmonen hieno heitto. Kaartaa kivasti ja Tosta kai toimii muu, kun siinä on mun nimi. Samanlainen. Samanlainen. Joo, vähän hankala vaikka, mutta kyllä tästä nyt pari vielä työstää. Kyllä. Nice. Helppo pari. Kova. Ei ihan käsi riitä tuolla A2:lla vetää tuommoista 50 metriä korkeat antsaa, mikä kumminkin niin kuin lentää sinne 90 metriä eteenpäin. Kenttäreenings. Joo. Ei tossa jalkapallosta fysiikkaa jo kereenata, niin. Joo. Salille vaan. Severi toi hauissa vähän isompi vielä. Severi, paljon nousee penkistä? 135 kun viimeisimmästä. Kevyt. Taas ollaan vierekkäin. Ilari saa nyt metri edun, mut. No, sulla on yhden heitun etu vielä. Reitingero. Joo. Severi on birdis. ai. No, onneksi lähäri oli tässä nosto, niin helppo vaari pois. Noin. Ei anna siimaa. Food fault. Joo, miinus yksi, eikö plus yksi. Pysy birdis. Aikkaat kohta, veri menee kyllä liigleen, mutta koetaan pysyä kannalla. Onko seuraava hollari väylä? Hollari on helppo väylä mulle. Vartanot, haluun vaan sut ja pitää sun vartalot. Tilanne. Birdia. Äsken birdit, eli mä oon nyt birdies ja toi on eagles. Mitä sä kyselet? Antsa on tohon. Toivotaan, ettei puut kolise. No vaikea peli. Hieno heitto, vähän epäonikas rolleri, mutta meni oraan tonne. Hieno heitto, otetaan siitä pieni. Juu, kiitti. Aika kliffaa. Toteutettu kaupallisessa yhteistyössä kliffan kanssa. Kliffa. Kyllä tiedätte, samanlainen, mutta semmonen mikä ei rollaa ollenkaan. Nyt oli antsaa, mutta nyt ollaan ainakin vierekkäin. Joo, ollaan vierekkäin. Edelleen. Joo, ei mikään helpoin puttipaikka, mutta on tossa tämmönen kiekko mentävä aukko. Parit korttia seuraavaa väylää. Pari väylää aikaa ottaa toi äijäkin. Joo, mäkin kannan tosta nostelemaan. Päästään seuraavalle joskus. Voi auttaa. No, kiitti. No, nyt olisi tämmönen suora väylä. Saanhan lentää sitä suoraan. Ei ihan sovellu ehkä tähän, mutta lähdetään työstä. Pitää vähän soveltaa. No. Skippi. Kutilla. Olen liukuri tonne 20. Joo. Toi, mä jätin ite kanssa tää hyssäpeliä, toi on ihan hyvä tuolta. Tolleen pääsee paljon varmemmin korjata. Niin, siellä oli hyvä linja kyllä. Niin, toi on toinen. Pari meitä osu taas vikaan puuhu. Niin, Ilari aika on huono tuuri ollut tänään, mutta ei voi mitään. Niin, Ilari on tässä lapsuuden viettänyt, se tuntee nää paikallisreititti. Siitä on vähän apua. Täällä äijä on leikkinyt ekan kerran kirkorottaa. Juu, tää aika. Missä oli paras piilopaikka? No, ite mä kiipisin aina niinku tonne puuhun, mut älkää koittako sitä kotoa. Okei. Okay. Mä en tiedä, onko se puu tänään niin kestäviä kuin jossain. Niin, vain ammattilaisille. Juu. No niin, kaivetaan tää tukialta, tää kiekko. Nyt sulla on hyvä markkeri. Joo. Sitten heidille. Alarauta. Nyt on paikka ottaa kiinni. Tänne on aika helppo puttini. Pääseekö tasoihin? Tähtää tohon puuhun, niin sitten peidää korin. Läpi. Mitä? Miten meni läpi? Joo, tää on vähän hapertunut. Tää roikkuana lapsena tässä, mutta en tiedä uskaltaanko nyt itse, kun on kasvanut isoksi. Tasapainoreeni, mutta nuorella kävely. Ajat näköjään muuttuu. Ei voi mitään. Tossa on sun liani.
Tässä on leikkimökki. Tuo on sellainen selän takaa. Niin. Tuon mä rakensin joskus pienen. Okei. Mä en tiedä, musta joku on vähän kunnostanut sitä, kun en mä tiedä, ei mulla ehkä tommasta kattoa siellä, mutta menikö tuohon paljon kakkosnelosia? Joo, kyllä se meni aika monta, mutta täältä mettästä niitä on löytynyt hyviä. Joo. Ollut semmoista kivaa puuhaa pienen. Tieteen. No, pieni palo putti, mutta ei se mitään. Kestää paine. Joo, vielä ollaan istuja tai sitä. Nostaako söveri? Vähän tasapaino heittää, mutta koriin kuitenkin. Joo. Kiitos paljon. Klippaa. Jos Severi voittaa, niin mä aion edelleen vedota siihen footfaulttiin, mikä tuli siinä jossain kolmosnelos täältä. Ja nyt tähän kohtaan tulee se klippi siitä. Juu. NYT nyt! Meidän kasiväylä. Ilarin takapiha. Joo, 123 metriä. Joskus pienen tuli heiteltyä semmosilla driverilla tänne mukiin, mut A2 pitää ehkä jättää kaksi heittoa tähän. Pitäisikö lähteä kokeilemaan vaikka rolleria tonne koriin? Se voisi vaan mennä. Mä testaan. Joo, A2 rolleri. Aika helppo heittää. No, menee tonne maalivahdin boksi. Ihan vaan for the content, mäkin lähden heittää rolleri. En oo tyli ikinä heittänyt, mut nyt se kokeillaan. Joo, no kyllä tää kahdella heitolla menee. Juu. Tuo näkyy Kakolan vankila tuolta takaa. Ilarin koulu. Siellä mä oon ollut vankila, ei kun ei näytä siitä. Kori on tuolla näiden omenapuitten takaa. Sinne vaan, pysse. Eiköhän se jossain tuolla ole? Melkein muuten kolahti. No hyvä sitten. Tämmöisistä bokseista, niin täällä on ladattu ensimmäisen kerran Nokia 330. Severi ei kyllä tiedä mikä on 330. Joo ei, mutta kerrotaan sillä videon jälkeen tarkemmin. Aikuista juttuja. Joo, roller ei ihan mennyt koriin, niin lähdetään heittää pieniä antaa niin ihan ilmaheittoa. Joo, vähän pidempi paariputti jäi. Saa nähdä meneekö. Ai. Hyvä yri, hyvä. Just vähän lyhyt. No, nyt on paikka ottaa kiinni. Katsotaan menee. Prodigy! Vika väylä. Lopetetaan vaikka holari. Juu. Hetkonen. Älä mene. Älä rautaa. Rautaa. Joo. Pistä paremmaksi. Nyt taidetaan houli siis. Tulisko? Alle vaan. Ei huono sekään, mutta Severi ehkä tänään voitti. No, mä voin puttaa ensin, niin Severi saa ottaa for the win putin. Sylkäseekö Prodigy? Ei mitään, onneksi olkoon. Kiitos paljon, hieno peli. Yhden heitä voitto. Se on riittävä tänään. Joo, ei mitään. Kiitos, katsoit video ja Severi lähtee nyt palkinnoksen paita ja tälleen. Ei voi mitään. Kyllä mun kelpaa nyt sitten. Juu, kommentoikaa jotain. Ja tykätkää ja seuratkaa Christian Vänttinen IG:stä ja Severi Saviniemi IG:stä. Sillain. Tehkää mitä haluatte. Niin, tehkää mitä haluatte. Se on semmoista. Kuvataan ehkä uusi video joskus. Juu, todellakin kuvataan. Heippa. Moi.